ตอนนี้นะเพื่อนก็มาแล้วนะไม่ได้เจอกันนานเลยพฤศจิกธันวาประมาณเดือนกว่านะคะเดือนเกือบ2เดือนนะคะนี่นะคะซาโนะซีนุนเกียร์ลีเฮ้ยฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์มีดอนไอเดนเกียร์ลีออนมายองอัดลาวMagandang umaga. We are here in Finland and Greeley tana. Greeley, we have this Greeley. Hot pot, hot pot. Happy drinkings and so many tama on Cuba. Love your life. ตอนนี้สามีมิวนะคะกับสามีเพื่อนนะก็นั่งคุยกันอยู่ตรงโซฟาเนาะตอนนี้ก็ให้เขาดูแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่นะคะThis is from Prada of Germany. In a way, really, and it's really nice to meet you. Yeah, I've been to Germany. Yeah. Did they ask him how he got there? About airport.Yeah. On airport. Yeah. Sina, Kuala Lumpur to Cebu. Sina, you don't stop. Ibu Sato, Malaysia. Suara lain. Cebu. Mika. Mika, Lento Ponyo. Malaysia.ตามานูเดลิอ่ะยาตามาเอ๊ฮะลายตาตามาอ้าวมันอะไรตาเป็นเด็กนักศึกษาไม่รู้ไปไหนตาตาตามาย่าโอ้ดูตาบานสาวมันอะไรตาย่าเป็นสิมันก็ใกล้ตีเองบ้านไปบ้านเนาะอินเซนมินาซิวไปมาไลน์ในวอร์กค่ะเดี๋ยวบ่าวิตาวิตาวันนี้ไปมาไปก็เลยนะเชื่อละต้องก่อนเลสก่อนมาไหนเอ็นเอาไอ้เด็กคนนี้ต้องมาไปก่อนมันจะไปเพียร์แอนด์ปีจะจะเป็นคอนสตาร์ทแคลิฟอร์นมันจะเพียร์แอนด์ปีMä en sen takia pitää niissä käydä, kun mulla tulee oikeastaan enemmän nälkä, koska on niin hyvä tope kokkaamisen. Joo, joo. Filippiiniläisiä ruokia on kyllä syönyt. Vähän poikkeavia. Joo. Siellä on sitä sislingiä tai jotain semmoisia. Joo, tässä on mä vielä. Kalaa syödään paljon kanssa. Joo. Onko oikein? On, tämä on hyvä. Ravintola perustaa. On jo vaan niin paa. Joo, niin on pieni tent. Niin on niin ja joo, odotaa. Ja sitten niin on tent. Sama on gabeliin. Mitä niin on? Square Market. Kun kesällä paljon. Sama on niin kuin Torikauppa. Torikauppa, joo. Mar mahal wa kus kata mangko maroka, lagi maroka. Kyllä sinne mahtuu.Tämä on loppienaista ruoista. Loppiesruoka. Kiitos.
Näin jollain kerran. Joo. Oliko hyvä? Mm. Hyvä. Mikä on juba kuki? Siinä on juba kuki kuki. Siinä on voi. Ja bensillä vahvin. Saimalainen ja bensillä. Vaikea. Ei vaikea, koska siinä on paljon. Mm. Mä oon moni. Voppaa vähän päin. Jaa. Miten siinä on apureita täällä? Ei tarvitse kokea, että sinulla on. Jaa. Kokeile vain. Jaa. Syvä pikun. Joo, tämä. On niitä minibain on ranta. Eri ranta. Sitten laittaa. Ja laittaa entä. Kun oikein ei ole tämä. Sille. Sähkö. Ei ole. Kun oikein. Niin vielä taimassa tosiaan, että tämä on ravintolassa, ulkoilma ravintolassa, niin no hiilen kanssa. Sähkö. On siellä jossain sähkökäyttöisiä. Mä olin hiilen kanssa. Hiilikäyttöisiä. Joo. Mä siellä ei varmaan mitään erikoisia lupia tarvitse. Vielä pystyttää varmaan ruokapaita. Joo. Vähän viranomaisia maksaa. Niin joo. Joo, varmaan semmoista lahjoittaa siinä on. Se on harmi, kun se on niin helppoa se yrityksen perustaminen ja lopettaminen. Kun siellä joskus löytää esimerkiksi on hyvä ruokapaita. Seuraavaksi menen lomaan, niin sitä enää ole siellä. No herranen. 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 Tämä risi on päivänä. Päivänä. Sinä. Tauon. Kamerian. Joo, Kambodia. Kambodia. Jasmine rice. Jasmine rice. Tämä se kaupan. Minä tuon. Tämä risi on ilikin. Mutta kolme kiloa vain. Ei viides kiloa. Ja dried fish myös. Joo, minä otan. Haluatko? Joo, minulla on. Sinulla on. Dried fish. Tämä koiba kala. Salty kala. Tuossa tuli se muutoskin
lakimuutos, ettei saa nää EU:n ulkopuolelta kasviksia. Kautta varaa. Joo, olikin sit tämmönen. Joo, niin ei voinut tulla. อันนี้นะคะเพื่อนซื้อมาให้นะคะดอกกุหลาบนะคะนี่มิวก็เลยใส่ด้วยกันเลยนะคะนี่นะจ๊ะตอนนี้นะคะก็กินหมดแล้วลบทุกกินมาแล้วเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะมิวแบ่งข้าวไปให้ด้วยนะคะข้าวผัดเนาะตอนนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายลาล่ะ I'm happy here.